mitähän tää nyt oikein on tämmönen, kun nyt on joulukuun ensimmäinen päivä ja täällä on ruoho ihan vihreätä, tuolla näkyy, en tiedä näkyykö se edes kameras, mutta tuolla noin, ei ole lumesta tietoakaan, ei tietenkään kun mulla on toi snowploweri nytteni, niin ei sitä lunta varmaan tulekaan, niinhän se aina on, viime vuonna ja edellisenä vuonna ja sitä oli jo metri kaupalla tähän aikaan. Nyt täällä on ihan kesäilmaa, et varmaan on uimarannatkin täynnä ihmisiä. Ja täällä on pisi kuin missä, vaikka pitäisi olla toi korona. Mutta tällä alueella muuten ei ole, olisiko tällä hetkellä ei yhtään tai yksi, joka on, kenellä on korona, mutta sekin on eristyksessä. Et täällä on ollut hyvin vähän koko ajan. Ei täällä ole ollut paljon mitään. Koko kesänä ja keväänä ei ollut mitään. Mitäs nää muuten tässä nyt sotkee? Kattokaa, kun täällä on kaikilla näitä trokeja. Noit ei varmaan Suomessa paljon näe tota kaupungissa. Tää on niin täynnä, että nää joutuu jättämään tänne ihan sivuun. Ja mä meinasin tulla tänne ottaan kääsyä tästä. Kääsy on muuten nyt tossa paistaa aurinko. Se on taala 10. Se on mennyt ylös tossa muutaman päivän sisällä. Taala 10, se on noin, mitä se olisi, 70 senttiä tai jotain. Joo, ei täällä mitään muuta. Hienoa on ilmaa, ihan on tota kevään tuntua. Ja kattokaa taas troki. Täällä ei ole mitään muuta kuin noita trokeja ja SUV:itä. Mihin vaan päin mä katon, niin tossa on. Tuolla niitä on jo heti muutama. Tuossa mun takana on. Tossa on, mikä toi on, GMC. Joo, kattokaa, täällä on, tämän mukaan täällä on kyllä yksi aste tota pakkasta, mutta auringossa se tuntuu nyt lämpöisemmältä. Ja huomenna pitäisi mennä jo paljon lämmön puolelle. No, ei se mitään haittaa. Pääasia, ettei tota lunta ole. Lisää trokeja. Täällä kun ei toi, niin no tosiaan toi taala 10 se kääsy, niin se on 70 eurosenttiä litraa. Et kyllä kai sillä kannattaa vielä ajella. Kyllähän noi tietysti vie vähän kääsyä noi isot trokit, mut liikennettä ei oo kovin paljon tossa. Mut kello on nyt, se on, mitä se on, kello on 1 aikaan tossa, niin mä oon nyt menossa vähän kauppaa hakee jotain syömistä, kun mä oon niin laiska, mä en viitti itse mitään tehdä. Joo, ei tässä mitään. Ajattelin, että vähän katsotaan tässä. Katon, mä meen ottaan tosta kääsyä, niin kuin näette, se on melkein loppu tuolla. Kääsy on melkein loppu, mutta mä oon näin lähellä tossa, että mä tarvi pelätä, että se loppuu ennen kuin mä pääsen tohon asemalle. Se on ihan tossa toisella puolella. Joo, troki. Trokien valtakuntaa. Tuolta tulee troki. Tossa menee troki. Ei voi mitään.